Moi. Laitetaan tähän vähän tällainen väliaika-info, että mitäs täällä työmaalla tapahtuu. Nyt on aika lailla itse siirtynyt tuonne ulkotiloihin, mutta monta kertaa päivässä tulee käytyä, kun täällä hommat etenee. Täällä on nyt sellainen tilanne, että katossa on noin hieno ilmansulkupaperi asennettuna. Siellä johdot risteilee, odottaa villotusta, eli sinne tulee puhallettu ekovilla. Ja lattia, no täällä on vähän jo tarviketta on, niin kuin näkyy, mutta lattiassa on alapohjan tuulensuojalevyt asennettuna ja keittiö odottaa villotusta, eli koko alapohja, niin sinne puhalletaan ekovillaa samalla, kun laitetaan tuo yläpohja. Eli villotus tapahtuu yhtä aikaa ylä- ja alapohjaa varmaan tässä ihan lähiaikoina. Ja sitten täällä on aloitettu ilmasulkupaperin laittamista tuonne makuuhuoneiden väliseinien alle, koska nyt kun tämä tehtiin tällä lailla, että ei ole väliseiniä purettu, niin piti miettiä, että miten ne saa tiiviiksi nyt sitten noiden väliseinien kohdalta, kun sitä ilmasulkupaperia ei voinut laittaa sieltä alapuolelta yhtenäisesti niin kuin hyvä olisi, niin siellä on nyt aloitettu tuollaista jotain viritelmää, mitä saa nähdä, miten se sitten toteutetaan loppupeleissä, mutta hyvin etenee tällä lailla hetki ja vaihe kerrallaan. Kyllä tämä tästä alkaa olla koko aika. Joku viisas on sanonut, että joka päivä päivän lähempänä maalia. Niin näinhän tämä on. Moi moi!